Morjesta vaan kaikille. Tällä videolla tulen kokeilemaan Kenchia, joka on uusi brawleri, joka tulee ilmestymään Brawl Starsiin 6 päivän päästä. Itse asiassa se voi jo nyt ostaa, jos sen haluaa. Hinta 23,90. Tämä video kun testaan sen skillsia ja myös superia. Katsotaan mihin brawleri saa. Liikkuu vähän niinku Mortis. No niin, tuolta siellä hyökkää. Aika makea, kun se pystyy tolleen teleporttaa suoraan sen toisen luo. Toivottavasti vielä mitä hätää. Hienot näyttää. Joo, seuraavaksi kuulisin vähän ja mielipiteitä siitä, että onko tää brawleri huippu, hyvä vai todella. Yeah, this is just a sidekick. Whoa, my dudes!